täytyy vielä kertomaan, että mitä seuraavaksi tarvii ostaa tähän kottiin. Ja itselleni kiitosti. No, vaatteita ainakin, bokserit, tai boksereita, sukkia, ja sitten vielä yhdet kolishousut. Kesäksi sitten shortsit pitää hommata ja tälleen. Tässä loppukuusta voisi lähteä Prismassa käymään ja sieltä ostaa. Kun loppukuusta saan näitä jakelun pallakonkin ja perinteinä aloitan taas lehden jakeluna. Ihan mukavaa. Ei ole kyllä työkokkelu olisi ollut sisällä, mutta ei oikein innossa se sisähomma kesällä. Niin. Samoin pääsen tehdä lehden jakelua, koska raitista ilmaa ja tälleen. Mutta palataan pitäisi järpi. Moikka!